Terve, se on Marko tässä, terve. Onko sun mitään tänään? No eihän sun mitään ole tänään. Joo, mut hyvä hei. Me tarvitaan sun apua nimittäin. Taas vähän kaivuu hommi, kun sä oot hyvä niissä. Niin tonne, me ollaan Lions Clubin kanssa tekemässä frisbee-golf-rataa tonne. Perskorven. Kyllähän siellä Perskorven tiedät. Niin. Joo, ne on niitä Koiviston sepomaita. Joo. Niin, oltiin tuon poikien kanssa eilen vähän metsäreissulla, niin ei ole enää niitä liito-oraviakaan siellä, niin nyt voisi sitten sen parkkipaikan sinne jysästä, niin jos siellä käyt reippaana poikana sen tekemässä. Joo. No, pimeänä maksan tietenkin jo. Terve.